tänä aamuna aurinko paistoi läpi tähtien kimmeltäväin. Säde kutitti lempeästi, tunsin ilon sisimmässäin. Olen saanut herätä aamuun uuteen ja ihmeelliseen. Joka ikinen loistava tähti tuo riemua sydämeen. Miten kaunis onkaan talvi ja kimallus ikkunan. Sopusointuinen kuvioiltaan työ parhaan taiteilijan. Muistatko pysähtyä? Muistatko katsoa? Ettet vain kiireinesi ohi kauniin kiiruhda. On iloksemme suotu nämä hetket, pienetkin, ja voimaksemme luotu jää tähtönen pieninkin. Valaiskoon kimallus talven synkkää ja pimeää. Ota omakses talven rauha, se sinulle voimaksi jää.